Menisikö se näin? Ja. Herran aamu huomaan olevani parturi kamppaja. Vieläkin ihan tavallinen kadun tavaja. Kävelen vessaan alasti. Tutkin itseäni tarkasti. Huomaan olevani jotain muuta. Sekä nahkaa ja luuta. Mä jo sano homoks kun on kampaaja poika, mutten sheivaa edes mun kainaloita. Näin. Sitten katut. Leikkaa jotain vitu tukkaa, entisessä elämässä tykkäsin polttaa tukkaa. Elämä on väärinpäin, aamu hyppy joku rastafari päästä täin. En haluttukaan oikeesti leikkaa, voisin vaan vittu kuolemani feikkaa ulkomaille muuttaa, koska en kestä totuutta. Nykyään on Afrikassa asuva nisti. En tiedä mikä muu oikee edes iski. Nykyään on Afrikassa asuva nisti. En tiedä mikä muun on